tervetuloa Seinäjoen illan podcasteihin. Täällä on Perho Nea ja mun kanssa täällä on yhdessä keskustelemassa Sofia Mäkinen. Tervetuloa Sofia. Kiitos. Ja toisena tällä pöydän toisella puolella Jouni Korpela. Tervetuloa Jouni. Kiitoksia. Meillä on semmoinen mielenkiintoinen aihe tänään, mitä me tullaan keskustelemaan toivosta ja me tullaan keskustelemaan vaikeuksista. Ja mä tässä kun Pekan kanssa vähän keskusteltiin, että ketä me pyydettäisiin tähän podcastiin, kun halutaan keskustella tällaista aiheesta, niin ensimmäisenä tuli nämä kaksi ihmistä mieleen, ketkä täällä pöydän ääressä tällä hetkellä on. Ja me koettiin, että heillä on jotakin semmoista, missä elämän alueella he molemmat liikkuu ja mitä elämän kokemuksia heillä molemmilla on, niin me uskotaan, että molemmilla Sofialla ja Jounilla on jotakin sellaista annettavaa tähän aiheeseen liittyen, että se on niin ihana, että te tulitte tänne ja lähdetään vaan menemään eteenpäin tämän aiheen tiimoilta, kun meillä oli semmoinen lause, minkä itse asiassa Sofia sä ehdotit. Joo, sä ehdotit tällaista lausetta tuonne Seinäjoen illan sivuille, kun me mietittiin, että minkälaisia uusia aiheita me käytäisiin läpi. Ja Sofia, sä olet kirjoittanut sinne semmoisen kuin, että miten löytää toivo vastoinkäymisten keskeltä. Ja mä tartuin tähän heti, koska mä mietittiin, että tässä on niin hyvä aihe, mikä liittyy jokaisen meihin ihmiseen. Jokainen meistä käymään semmoisia vaikeita aiheita ja asioita läpi elämässä, niin tämä on nyt semmoinen, mitä mä uskon, että tosi moni on ihan omalle kohdalle joutunut käymään läpi. Ja toivottavasti me pystytään tässä tuoda tämän keskustelun myötä jotakin semmoisia avaimia ja välineitä niihin teidänkin elämäntilanteisiin, mitä saattaa tulla eteen. Haluaisit sä, Sofia, vähän esitellä itseä. Kuka sä oot, missä sä oot syntynyt ja kuinka vanha sä oot? Ja mä olen Sofia, Mäkisen Sofia ja täällä Seinäjoella Nurmoosta lähtöisin ja sitten välillä on asunut Ylistarossa ja nyt sitten taas täällä Seinäjoella. Ja oon 17 vuotta ja käyn Seinäjoen lukiota ekaa vuotta vielä ja täällä kirkolaina pyörin ja toimin host-tiimin liiderinä niin kuin tällä hetkellä. Joo, eli aika lailla koulussa ja kirkolla niin. Menee aika. No joo, totta. Onko sulla jotain harrastuksia, mitä sä teet? Ei oikeastaan, välillä käyn salilla, mutta välillä vähän vähemmän. Että. Mikä se on sun lempiherkku? Mitä sä tykkäät herkku? Lempiherkku. Ehkä sipsit ja sitten sviitsilidippi on niinku se mun juttu. Nyt on kova. Tämä oli tosi tärkeä yksityiskohta, mikä me haluttiin tähän ottaa. Siitä löytyy niinku se toivo, että ehkä se on se ydinsanoma. Joo. Entäs Jouni, mikä sun story on, mistä sä tuut? Joo, mä oon Korpela Jouni ja on tällä hetkellä 37-vuotias ja yksi vaimo ja kolme lasta, kolme tyttöä. Ellen 6-vuotias ja eskarilainen ja Linnea 3-vuotias ja sitten Lilja on vasta 10 kuukautta. Mm. Eli Seinäjoen pajulomalla asutaan, Soinista on syntyisin ja nyt jo toistakymmentä vuotta asunut sitten Seinäjoella. Joo. Seinäjoella ja täällä töissä ja Pajuluomalla omakotitalossa asutaan. Kyllä, kuulostaa ihan tutulta meillekin. Siellä me ollaan Jounin kanssa itse asiassa naapureita. Että. Mites Jouni, haluaisit avata vähän lisää, että mitä sä teet, missä sun päivät ja viikot koostuu? No joo, mä oon työssäni toimitusjohtajana lastensuojeluyksiköissä. Mulla on 3 laitosta lastensuojeluyksikö, Pihakoivu tuossa Ylistarossa ja Leppälintu tuolla Kauhajoella ja sitten nuorisokoti Valokki tuossa Jalasjärvellä, eli johdan laitoksia, joissa asuu lapsia ja nuoria, jotka ei jostain syystä pysty asumaan kotona, niin joo. Sitten vastaan niistä toiminnasta. Kuinka paljon sä oot kontaktissa näiden itse nuorten kanssa, että onko se ollut aiempina vuosina enemmän vai miltä se näyttää? Joo. No tietysti nyt kun toiminta on laajentunut, niin valitettavasti vähemmän kerkiän olla ihan niin kuin siinä itse asiakastyössä, mutta toki nuoria kohtaan päivittäin ja kuulen heidän asioistaan ja niin kuin silleen, että koko ajan se kosketuspinta, siitä mä tykkään, että sen takia mä tälle alalle on mennyt, että ihmisten kanssa haluaa, mutta tietysti kun toimenkuva on semmoinen, että sitten ihan päivittäisessä arkityössä en silleen enää pysty kovin paljon olla mukana, mutta mut silleen ihmisten kanssa tietysti muuten päivittäin työskentelee. Että ihmissuhdetyötä. Joo, että Jounin halusin justiin sen tähden kysyä tähän podcastiin mukaan, koska on semmoinen ihan konkreettinen
kohtaaminen ihmisten kanssa, ketkä tulee niistä vaikeimmista tilanteista. Ja itsekin, kun on jonkun verran saanut lastensuojelussa tehdä työtä, niin se on se kohtaaminen nuoren kanssa, joka tulee kotoa, jossa on helposti isä ja äiti, kello on moninaiset vaikeudet. Sitten on nuori, joka joutuu kärsimään siitä, ja sitten te saatte ensisijassa nähdä ja olla ratkaisemassa tuomassa ratkaisuja niiden lasten ja nuorten elämää. Ja itse koen, että tämä on yksi tärkeimmistä työstä, mitä me Suomessa voidaan Suomen tulevaisuudelle tehdä, on, että voisi olla paljon paremmin hyvinvoivia ihmisiä ja perheitä, ja tulevaisuus on sen mukaan myös vähän kirkkaampi. Kyllä. Että kyllä niin kun sen tähden haluttiin, että sä oot tässä mukana, ja pystyt ehkä olla antamassa semmoista näkökulmaa meille, ketkä sitten tuolla vaikka vähän tavallisemmassa elämässä, vaikka kun meillä on perheet ympärillä, meillä on ystävät ympärillä, ja meillä on se tukiverkosto, niin kun vaikka mekin siellä hyvässä tukiverkostossa päädytään vaikeuksiin ja käydään läpi vaikeita aikoja ja koitetaan löytää sitä apua jostain, niin jotenkin koin sen, että halusin haastatella sua siitä, Jouni, joo, että mitä välineitä te annette niille ihmisille, ketkä käy niitä vielä vaikeampia asioita läpi. Et jotenkin, ja Sofian kohdalla sitten, sulla on tosi mielenkiintoinen story, mihin voidaan myöhemmin mennä, ja semmoinen, mitä sä oot jo noin nuoreen ikään nähden käynyt läpi, ja minkälaisia valintoja sä oot joutunut tekemään, niin se on se tulee, uskon, että tulee puhumaan tosi monen sydämelle. Jep. Yksi semmoinen esimerkki, mikä mulle tuli mieleen tästä, kun mietitään meitä ihmisiä, niin mä haluaisin kysyä ihan sellaista, tai rupesin itse tuossa pohtimaan, ja jonkun aikaa on miettinyt, kun mietin elämän myrskyjä, ja jotenkin on sellainen fakta, mitä mä uskon, on, että Jumala ei luvannut meille myrskytöntä elämää. Et se vaan elämä on sellainen, että Jeesuskin joutui myrskyihin, ja se vaan itse asiassa nukkui siellä. Ja sitä voitaisiin tutkia lisää, että miten Jeesus pystyi nukkumaan myrskyjen keskellä, että mitä Jeesuksella oli jotain semmoista, mitä mä uskon, että meillä voi olla. Mutta mitä jos Jumala onkin luonut meidät niin, että meidän DNAssa on kyky selviytyä? Ja tällaista lausetta mä niinku pyörittelen, että entä jos Jumala on antanut meille jotain sellaista, mikä vaan on meidän DNAssa, että jokainen ihminen, kävi se sitten helppoja vaikeuksia läpi tai tosi vaikeita vaikeuksia läpi, niin meillä on aina se mahdollisuus niistä selviytyä. Ja se oli hauska, mä ostin tuossa viikko sitten semmoisen peikon lehtikukan, ja mä oon nähnyt, että itse asiassa Korpelolla teillä on tämä sama lehti. Mullakin on semmoinen. Sullakin, eli me tiedetään, mistä me puhutaan. Se on semmoinen iso lehti, missä on semmoiset lovit. Ja se on itse asiassa, kun se rupeaa se kasvi kasvamaan, niin siinä ei ole niitä loveja, mutta se rupeaa muodostumaan semmoisia niin kuin aukkoja sinne keskelle lehteen. Ja mä menin sitten Wikipediaan ja googlasin tämän peikon lehden, että miksi siinä on kaikkia näitä ominaisuuksia, mitä siinä on. Ja se oli aika mielenkiintoista, että siinä sanottiin, että tämän peikonlehden DNAssa on tuottaa nämä aukot sinne, koska se on peräisin jostakin Meksikon tosi myrskyiseltä saarelta tai jostakin myrskyisestä semmoista paikasta, missä se tavallaan se lehti tuottaa itteensä ne aukot, että se ei mene tuulen mukana pois. Eli se on semmoinen suojautumiskyky, mitä tässä kasvissa on luontaisestaan. Siellä on myöskin muita ominaisuuksia, ja me ei nyt ruveta mitään kasvi tällaista podcastia pitämään, mä en olisi paras siihen muutenkaan. Mutta tässä peikonlehdessä on tämä erityinen ominaisuus, että se on sen DNAssa, että vaikka meillä on nyt Suomessa sisällä, meillä ei ole hirveä myrskystä tai tuulista meidän kotien sisällä, niin tämä peikonlehti tuottaa silti ne samat aukot siihen, jotta tuuli ei veisi sitä, jos se olisi myrskyisessä paikassa. Niin mä rupesin vaan miettimään, että voisiko olla samalla lailla meidän elämässä, että Jumala, joka on meidät luonut, on asettanut meihin jotain sellaista, minkä avulla me pystytään selviämään elämässä. Mitä tämä herättäisi teille ajatuksia, vai voisiko näin olla? Joo, no ensinnäkin mä en muista, että meillä olisi kotona on tuolta kyseistä kasvia, että ihan hyvä tietää, mitä pitää kysyä kotona lisää, ja mutta kiitos kun lisää. Kerroit minulle, että meilläkin on tämmöinen kasvi, mutta ei mennä siihen enempää. Joo, ihan mietin mitä puhuit, juuri näin, ihan samaa mieltä on, että meillä kristittyinä, mulla tulee semmoinen ajatus mieleen, että tavallaan tämmöinen lause, että elämä kantaa, ja monesti ainakin on itse semmoisessa tilanteessa omassa elämässä ja työkuvioissa, että pitää joku ratkaisu vaikka tehdä, ja ei aina ole oikeaa vastausta, että no kuinka tässä nyt toimisi, mutta varmaan meillä kristittyillä tulee ainakin mulla semmoinen, että no jotenkin kumminkin semmoinen luottamus, että no mä teen nyt sen parhaan viisauteni mukaan, mikä mulle tähän hetkeen annetaan, ja sitten luotan siihen.
kerran yksi työntekijä multa kysyikin joskus, että Jouni, mistä sä tiedät, että jos me tehdään tämä ratkaisu tähän tilanteeseen, niin että se on oikea, niin mä sitten, no, minä en tiedä, että onko se oikein, mutta joku ratkaisu tässä nyt on vaan tehtävä, just ja näin. Sitten sen mukaan eletään, ja ehkä jälkeenpäin voidaan katsoa, että oliko se oikea vai väärä, mutta kumminkin ainakin itse koen, että sitten on kumminkin semmoinen vielä ulottuvuus, että että justiin vähän niin kuin tuossa, että myrskyissäkin niin tietty asia, mikä sitten kannattelee ja tuosta toivoa, vaikka olisi vaikka kiperiäkin tilanteita ja semmoisia, mihin ei ole itsellä niin kuin vastausta, kun ei meillä tässä elämässä, niin minulla ainakaan moninkaan asioihin niin, valmista vastausta, kyllä, kysymyksiä näin. On paljon. Jep. Ja niin kuin just toi, että onko meillä DNAssa semmoinen selviytyminen, niin kyllä mä ainakin ajattelen, että Jumala on niin kuin periaatteessa meidän DNAssa, tai silleen, että että niinku Jumalan kanssa just selviytyy niistä haasteista, ja sitten just se, että miksi periaatteessa siihen peikonlehteen tulee niitä aukkoja, ja samoin niinku meidän elämään tulee niitä aukkoja, kysymyksiä ja haasteita ja näin, niin jotenkin mä ajattelen niinku sillä tavalla, että ehkä Jumala haluaa siinä kohtaa just haastaa meitä ja antaa meille, tai ei Jumala anna niinku mitään pahoja asioita, mutta semmoisia niinku haasteita elämää, ja sitten kuitenkin Jumala on se, joka pystyy ainoastaan ne korjaamaan, ja niinku siinä kohtaa ehkä tässä on ehkä se uskon kysymys, että luotetaanko me ja niin kuin pysytäänkö me niin kuin siinä Jumalan kanssa yhdessä ja näin, niin jotenkin se on niin kuin kumminkin aina loppujen lopuksi asiat korjaantuu ja Jumala niin kuin paikkaa ne aukot ja näin. Mulla on itsellä semmoinen tekokasvi, että mä en voi sillä samaistua tuohon, mutta niin kuin on siinäkin niitä aukkoja. Ja niin kuin just se on jotenkin hieno nähdä, että loppujen lopuksi asiat aina järjestyy ja niin kuin me kasvetaan siinä Jumalan kanssa ja niin kuin loppujen lopuksi me kasvetaan niin kuin yhteen Jumalan kanssa. Ja näin. Kyllä. Ja sitten se oli hauska tästä peikonlehdestä se, että kun me mietitään vaikka sitä, että kun elämässä tapahtuu, mä en usko, että Jumala tuo niitä vaikeuksia, vaan elämässä yksinkertaisesti vaan käy joskus niin, että meille tulee vaikeita aikoja ja me joudutaan niitä läpi menemään. Ja se oli hauska tästä peikonlehdestä vielä. Mä lupaan, tämä viimeinen esimerkki yhdestä kasvista. Mutta siinä oli, että se rupeaa tekemään ilmajuuria. Joo. Mikä on silleen, että kun me nyt tälleen loogisesti ajatellaan, niin yleensähän juuret menee multaan, ne menee alaspäin. Mutta tämä on ihan ihmeellinen kasvi, kun se lähtee välillä niitä niin kuin ylöspäin. Ja sittenhän se lähtee tekemään niistä köynnöksiä. Ja mä rupesin sitten miettimään niin kuin näinkin syvällisiä, että monesti jos meidän elämässä ei ole tavallaan se juuret niin kuin oikeassa mullassa, jos me ei olla tavallaan rakennettu itsemme kalliolle, tai jos me ei luoteta Jumalaan siinä, että mun elämä on Jumalan käsissä, ja niiden vaikeidenkin aikojen keskellä osata nukkua siellä myrskyssä, niin helposti meillä saattaa lähteä ne juuret kasvaa, mihin sattuu. Et tässäkin niin kun mä sitten olen tutkinut tätä mun peikolehteä, ja siellä oli yksi tämmöinen ilmajuuri, ja sitten ohje oli, että aseta se vaan suoraan takaisin sinne multaan, ja se lähtee kasvamaan sinne. Ja silloin ne juuret kasvaa oikeaan maaperään, ja kun se maaperä ravinteikas, niin se tuo taas sille kasville sen oikealla sen vahvuuden. Että monesti meidän elämässä saattaa käydä vähän näitä ilmajuuritilanteita, että sitten niin kuin lähteekin kasvamaan vähän vika suuntaan, mutta mä oon tähän kirjoittanutkin, että rauhalla ja toivolla on juuret. Että kun me puhutaan siitä, että miten löytää toivo vaikeidenkin aikojen keskellä, niin sillä rauhalla on juuri, sillä toivolla on juuri. Ja kun me johdetaan ja ohjataan ne ilmajuurit vankkaan perustaan, niin se auttaa kummasti meitäkin elämässä. Tuo on mielenkiintoinen pointti, Jeesuskin myrskyssä nukkui. Joo. Ja sen kummemmin nyt elämää hengellistämättä, mutta monesti niin kuin meilläkin tärkeä asia, mikä ensiksi laitetaan ihmisille, jos on moni asia sekaisin, niin uni, vuorokausirytmi, että yöt nukutaan. Ja se on niin kuin ihan olennainen osa ihmiselämää, että ihminen saa nukuttua. Ja kyllä. Niin kun miettii, nyt on pieniä lapsia, niin me tiedetään, että kun unirytmit sekoaa, niin kyllä. Siinä elämä on aika myrskyisää. Mutta sitten kun saadaan se nukkuminen kuntoon, niin kaikissa myrskyissä, niin Jeesuskin vaan, oli oivaltanut tämän, se oli kyllä. Se nukkuminen on tärkeintä kaikissa tilanteissa. Se oli se lepo, oli siellä. Lepo, levollisuus, niin. Ja sitten se sanoi opetuslapselle, että miksi te pelkäätte, te vähän uskoiset. Että niinku sinne me voitaisiin ajatella, että no et sä näe, että näähän niinku syö nämä aallot, mutta Jeesus on silleen, että ei tarvii pelätä. Siis mä itse asiassa mietin tuota ihan samaa Raamatun kohtaa, niin kuin ennen kuin mä tulin tänne, ja tää tuli just se mieleen, että niinku perus ne opetuslapset inhimillisinä siinä ihan paniikissa, että Jeesus, miksi sä tee mitään, ja se vaan chillaa siinä ja nukkuu ja näin, niin jotenkin sit mä ajattelin, että meidän pitäisi osata niinku samaistua Jeesukseen ja vaan niinku nukkua ja
tai no ei nyt aina kannata nukkua, mutta niinku silleen, että niinku just vaan niinku olla levossa, niinku levossa ja rauhassa ja silleen luottaa, että niinku se 110% luottaa, että kyllä Jumala niinku tää järkkää tän myrskyn ja niinku, että ei se anna meidän hukkua eikä se anna meidän niinku, ei se anna meille semmoista just mitä me ei jaksa kantaa ja näin, että no mites Jouni, kun mietitään nyt niin kuin oikein tämmöisiä syviä myrskyjä, mitä esimerkiksi lastensuojelussa moni lapsi käy, kun ei ole sitä vakaata vanhemmuutta siellä ollenkaan, ei ole sitä hoivaa ja huolenpitoa ehkä ollut ollenkaan elämässä, niin mites sitten esimerkiksi näissä yksiköissä, mullakin on jonkin verran tietoa, kun on siellä ollut, mutta mikä teidän semmoisia periaatteita tai sulla henkilökohtaisesti on, että miten sä haluat kohdata nämä nuoret, että et mä uskon, että sun sydämessä on se, että sä et halua, että se rutinoituu silleen, että mennään vaan nyt yksi keissi kerrallaan, vaan että kun sä kuitenkin haluat aina kohdata sen ihmisen, miten sä pyrit kohtaamaan niitä ihmisiä? Joo, no tietysti tuota, tilanteet on monia ja jokainen tilannehan on niin kuin ainutlaatuinen, että eihän voi sanoa, että kaikkiin kohdataan, nimenomaan se onkin ratkaiseva, että kaikki kohdataan eri lailla, että tuota, mutta ylipäänsä niin, että tätä työtä voi mun mielestä tehdä, niin On se kohtaaminen. Että sä kohtaat se ihmisen semmoisena kuin se ihminen on. Että tuota, meillä voi olla hienoja systeemiä ja tuota monenlaisia menetelmiä ja, ja tieteellistä tutkimustakin. Ja ne on tärkeitä asioita olla sen rinnalla, mutta se, kuinka sä kohtaat toisen ihmisen, niin jos et sä sitä niin kun, sitä, siihen pysty, että sä pääset toisen ihmisen kanssa samalle aaltopituudelle, niin se on aika sitten turhia ne muut asiat. Että se on ihan niin kuin mun mielestä semmoinen perusasia. Ja sitten tietysti tuota, mä luotan itse aika yksinkertaisiin semmoisiin, että perus, niin kuin puhuin nukkumisesta ja syömisestä ja näin, niin nämä on nyt semmoisia ihan perusasioita, mitkä ihmisillä tulisi kaikilla ihmisillä olla niin kuin suurin piirtein tasapainossa. Ja sitten siihen on kaikkia tämmöisiä erilaisia keinoja päälle, mutta se pohja on justiin tämä. Että olisiko se sitten just sitä, että olisi se osoittaa niille nuorille, että on se vakaa ihminen siinä edessä, kun se on puuttunut. Kyllä, just näin. Ehkä siinä olisi sitä samaa myöskin, mitä mä uskon, että Jumala haluaa meille olla. Et kun me ei olla niitä ihan vakaita ihmisiä aina, me käydään läpi niitä eri asioita, mitä jokaiselta löytyy se oma story, oli se sitten syvempi vesi tai matalampi vesi, niin jotenkin se, että Jumala on se vankka ihminen. Ihminen. No. Jumala aina ollut. Aina on ja aina oleva on, kyllä, vai miten se sanotaan, niin tuota, tavallaan, että se on aika lailla, että semmoinen ennustettavuus ja tämmöinen, että vaikka mitä tapahtuu, niin siellä on joku. Kyllä, se on niinku takana. Niin, kyllä. Joo. Onko sulla, Sofia, koska sä oot 17-vuotias ja sä oot sitten käynyt, niin kuin sanoin tuossa aiemmin, niin sä oot käynyt läpi aika semmoisia vaikeita asioita, niin haluaisit sä vähän kertoa, miten sulla on tapahtunut tai ja miten sä oot niistä päässyt nousemaan vaikka tähän päivään mennessä? Joo, kyllä. No siis, jos aloitetaan ihan siitä, niin mun lapsuus oli aika niinku myrskyisää just, ja semmoinen ei ollut ehkä aivan mitkään parhaat lähtökohdat just kotona ja näin. Ja oli niinku haastavaa kotona ja oltiin just aika paljon lastensuojelun tekemisissä. Ja sitten 2014 keväällä mä löysin niinku tänne seurakuntaan niinku nuorten tapahtumaan ja tein sitten uskonratkaisuja ja näin, ja sitten mä ajattelin, että okei, että nyt tietenkin mun elämästä tulee helppoa, että uskovaisten elämä on niin helppoa ja näin, ja niinku just oli jännä niinku kohdata, että kuinka seurakunnassa just puhuttiin aina, että Jumala rakastaa sua tosi paljon ja niinku ihmiset oli niin pyyteettömästi rakasti ja niinku tunsi jotain ihan jotain uutta, mitä ei ollut ennen niinku tuntenut ja näin, ja niinku se, siitä lähti se uskoelämä niinku rakentumaan ja näin, ja sitten niinku ensimmäiset uskoelman vastoinkäymistä oikeastaan tuli niinku sit siinä saman vuoden kesällä. Mä olin aloittanut 7-luokan ja sit mä sain niinku tiedon, että mun paappa on kuollut, ja sitten pari kuukautta niinku syyskuussa mä niinku taas kuulin, että mun isä on menehtynyt. Että ne oli oikeastaan niinku semmoset hetket, missä niinku oli vaan niinku huusi Jumalaa, että et missä sä oot ja niinku, että mikset sä oot nyt täällä mun myrskyssä mukana ja miksi annat niinku sun tyttöön sattua, kun oli just tullut uskoa, ja kaikki oli niin uutta, eikä tiennyt, ja oli niin jotenkin nuori, ja ajatteli, niinku, että ei Jumala, niinku, että se voi olla olemassa, että mihin mä oon uskonut niinku tämän vuoden, että näin, mutta sitten jotenkin mikä mua auttoi siinä tilanteessa, vaikka niinku elämä pysähtyi ihan kokonaan, ja oli tosi rankkaa ja näin, niin jotenkin ne ihmiset ympärillä ja se seurakunta ja niinku
just no perhot ja sit särkät ja näin, niin oli niin semmoinen tuki ja jotka niinku uskovaiset ystävät, jotka auttoi niinku pysymään siinä toivossa, vaikka ei niinku itsestä silloin olisi yhtään tuntunut. Joo. Ja ei olisi jaksanut yhtään niinku kuunnella mitään, että kyllä Jumala hoitaa ton tai näin, niin silti oli ne ihmiset, ja joita niinku Jumala halusi käyttää ja puhua mun elämään niinku sitä, mikä on oikeasti totta. Ja näin. Niin se oli tosi iso voimavara, just niinku mä oon niin äärettömän kiitollinen ihmisille, jotka niinku jakso pysyä siinä vierellä ja rukoilla ja näin, ja niinku auttaa kaikella tapaa, ja todellakin niinku sit pikkuhiljaa pystyi niinku kääntymään myös Jumalan puoleen ja alkoi ymmärtämään, että just, että ei se Jumala ole, joka ton pahan mulle laittaa tai näin. Ja sitten just tälleen jälkikäteen on huomannut, kun aina puhutaan siitä, että niinä vaikeimpina aikoina niinku Jumala on oikeasti sua lähimpänä. Joo. Ja näin, että just vaikka ei todellakaan siinä tilanteessa, kun tapahtuu jotain tuommoista, niin se on niinku viimeinen ajatus, mikä käy päässä, että Jumala nyt olisi jotenkin mun lähellä tässä ja näin. Mutta niinku just jälkikäteen mä oon niin huomannut sen, että kuinka iso siunaus se oli, että mä tulin sitä ennen uskoa, ja kuinka se oli niinku suunniteltu. Joo. Niinku kaikki oli niin Jumalan suunnitelma, että mä tulin uskoa ennen noita kahta niinku vastoinkäymistä. Tai näin, että se on ollut ihan jäätävä siunaus, että en mä tiedä niinku ilman Jumalaa, että missä tilanteessa olisi nyt, jos ei olisi niinku löytänyt tietään tänne ja näin. Eli sä osasit nähdä sen kaiken keskeltä, sen siunauksen, että Jumala tuli sun elämään ennen, että sä sait tavallaan kokea, että on jotain semmoista näkymätöntä. Joo, kyllä. Sano vaan. Niin. Tai just niinku se, että siinä tilanteessa niinku ei välttämättä tuntunut siltä, mutta just jälkikäteen on niinku pikkuhiljaa alkanut ymmärtää, kun laittaa niinku sen oman elämän semmoiselle aikajanalle ja katsoo, niinku, että oikeasti loppujen lopuksi niinä rankimmina hetkinä, niin Jumala niinku eniten tuki mua. Tai sille, että se olisi periaatteessa, tai se vaati vaan sen, että mä niinku astun periaatteessa askeleen lähemmäs ja on silleen, että Jumala, että tässä mä oon niinku näin rikkinäisenä, että korjaa mut ja näin. Ja niinku, sitten kun on vaan ottanut se askeleen ja uskaltanut niinku näyttää, mitä oikeasti tuntee ja niinku tuoda ne Jumala esiin ja niinku puhunut siitä, niin se on auttanut ihan äärettömästi. Just mä ensin kysyä, että vaatiko se sulta jotain askelia. Ja tietenkin siinä on se semmoinen antautumisen ja se semmoisen niinku ehkä varmaan vaatii semmoista rohkeutta. Kyllä, luottaa, uskaltaa luottaa ja tiedostaa sen, että on joku, joka haluaa kantaa läpi sen vaikean aikaan. Tuntuuko susta joskus, että sä halusit vähän niin kuin kiukutella Jumalalle, tai teikö sä sitä? No joo, siis niin kuin, just kun on silleen kuitenkin aika itsepäinen ihminen ja näin, ja, niin sitten kyllä mä muistan niitä monia kertoja, kun mä oon vaan niin kuin itkenyt ja huutanut ja ollut, että Jumala, niin kuin, että missä sä oot nyt, että miksi et sä auta, ja niin kuin, uskon, että niin kuin monella tulee toi hetki, kun käy niin kuin jotain vastoinkäymisiä elämässä, oli ne sitten minkälaisia tahansa ja näin, niin jotenkin, mutta kyllä se Jumala siellä vaan pysynyt, että ei se ole mihinkään lähtenyt, vaikka sille on niin kuin kuinka raivannut ja näin, että kyllä se vaan pysyy aina siellä. Joku on joskus sanonut semmoisen hyvän lauseen, mikä on englanniksi, mä voin sanoa ensin, että there is a way where there seems no way. Joo, että todellakin. On aina tie siellä, missä näyttää siltä, että sitä tietä ei ole. Niinpä. Että et se on niin kuin, ne on vaan sellaisia asioita, missä monesti sä joudut vähän niin kuin sokeasti luottamaan ja uskomaan. Jep. Että on, ja jälkeenpäin omassa elämässä ainakin on aina saanut nähdä, että kyllä se Jumala kanto. Että vaikka niissä hetkissä monesti oli ihan, että mä kyllä hukun nyt tähän myrskyyn. Niinpä. Onko Jouni sulla jotenkin semmoista esimerkkiä ehkä omasta elämästä tai sieltä lastensuojelun piiristä? Tai? Joo, no siinä mielessä mä tässä nyt kun Sofia kuuntelin, niin oikein, niin kuin, että no omat vastaankäymiset on aika niin kuin eri mittasuhteissa varmaan sitten kuin mitä Sofialla, että siinä mielessä aina sitten omatkin vastoinkäymiset tulee vähän niin kuin perspektiiviin, että sille ei on sille itse oma elämä ollut aika semmoinen perus tavallinen elämä, että ei ole mitään isoja semmoisia niin kuin tämmöisiä tilanteita ollut, mitä ehkä Sofia tuossa kuvasi, että täytyy kyllä niin kuin Sofiaa, mitä mä oon 15-vuotiaana 50-leirillä tutustuttiin ja näin, niin sitten näin niin kuin sivusta seuraa, niin että monesti voisi olla hyvinkin katkera mieli koko elämää ja kaikkia vastaan. Että sä oot kyllä hienosti pystynyt käsittelemään näitä asioita ja varmaan sitten toi tuon seurakunnan tuen, niin parhaimmillaan seurakunta
ja nuorten jutut ja kaikki tämmöistä voi olla niin kuin todella hyvänä tukena tämmöisessä. Joo. Että se on niin kuin, tässä on nyt niin kuin ihanteellinen tilanne tässä, että tuota, missä ollaan. Mutta tietysti niin kuin kaikille ihmisille, mikä se onkin sitten se elämän myrsky, niin sehän on se sen hetkinen tilanne ja se on yhtään. Se on just näin. Sitä on vaikea lähteä niin kuin vertailemaan, että elämän myrsky nyt on. Toisenlainen kuin toinen, että semmoisia nyt itselläkin siinä on, ja, mutta niin kuin aina myrskyissä, niin kuin mistä jo äsken sanoin, että aina hyvä on palata perusasioiden äärelle, kyllä. Niin kuin lähtee sieltä se toivo tavallaan niinpä. Sitten syntyy, että tuota, se ei jotenkin näe niin kuin tärkeänä. No mä tuossa lueskelin vähän, ja kun psykologia itsekin tällä hetkellä opiskelee, ja siellä oli semmoinen lause, mikä oli aika mielenkiintoista, mitä psykologit on sanonut, että yksilön suojelevat ne mekanismit, kuten persoonallisuus, voi auttaa selviytymään kriisitilanteissa. Niin mitä te sanoisitte sitten semmoiselle yksilölle, joka on esimerkiksi herkempi kuin semmoinen eteenpäin puskuttava persoonallisuus, että kun se tavallaan ne suojelevat mekanismit, esimerkiksi jos sä oot persoonana sellainen, että kun Sofia sanoi, että sä oot henkilön sellainen, että sä et anna periksi ja sä haluat, niin uskotko, että se on ollut auttamassa sua menemään läpi tämän vaikean ajan? No oikeastaan mä itse koen silleen, että mä oon ollut varsinkin tosi semmoinen, että tästä mennään eteenpäin näin, mutta sitten kun on uskaltanut niin kuin näyttää sen oman itsensä ja niin kuin tajuta, että mä oon niin kuin loppujen lopuksi herkkä niin kuin niiden vastoinkäymisten keskellä, ja näin varmasti monella ihmisellä se on, niin se on niin yksilöllistä periaatteessa, että varmasti monella saattaakin auttaa se, että mennään vaan eteenpäin, että kyltää tästä ja semmoinen niin kuin tahdonvoima, mutta mä uskon, että loppujen lopuksi siinä kohtaa asiat voi mennä pieleen ja ei välttämättä osaa käsitellä niin kuin niitä ihan kaikella tapaa, ja sitten se saattaa tulla just joskus myöhemmissä elämänvaiheissa niin kuin näkyä ja näin. Joo. Mitäs Jooni, niin mitä sä sanoisit semmoiselle henkilölle, joka esimerkiksi, jos sä näet tuolla työelämässä henkilö, joka ei ole luontaisesti sellainen kova eteenpäin menevä, kovasti eteenpäin temperamenttinen henkilö, joka haluaa nyt sitten vaan mennä vaikka läpi harmaan kiven, niin minkälaisia välineitä semmoiselle ihmiselle voisi antaa, joka kokee, että mä muserun tämän tilanteen alle? Niin, kyllä, ja sehän nyt, että Jumalahan on luonut meille persooniksi semmoisiksi kuin me ollaan, että sitä on mun mielestä turha lähteä niin kuin muuttamaan, että tuota, meillä voi olla idoleita, että joo, tuo on tuommoinen, mä haluaisin olla tuommoinen. Niin. Ja lähdetään vertaamaan niin, helposti lähdetään vertaamaan, mutta että mun mielestä olla säilyttää se, että on semmoinen niin kuin on, sellaisena kuin se on arvokasta, että monesti se voi olla just, että jos liikaakin pusket läpi vaikka harmaan kiveen, niin siinä voi tulla aika paljon kolhujakin. Sofia tuossa sanoi, että, tuota, että kaikki ei aina ole sitten päälle päin sieltä, miltä se näyttää. Sitten, että siellä sisällä voi olla kumminkin aika lailla sitten myrskyä. Mutta, tuota, mutta se, että olla aito ja oma itsensä, niin se riittää. Kyllä. Tämmöisiä me ihmiset ollaan ja tämmöisiä ihmiset on luotu, niin tuota, se antaa ainakin itselle semmoisen levo elää tätä elämää. Että tavallaan ei tarvitse ottaa semmoista asennetta, että mä otan nyt tällaisen, että mä en ole luovuttaja asenteen. Ja sitten, koska tuleeko siitä helposti sitten semmoinen liikapaine tai sitten semmoinen suorittaminen siitä, jolloin myös sitten helposti heittäytyy itse niihin tyrskyihin ja satuttaa itsensä. Että tavallaan avain ei ole löytää sellaista jotain mielentilaa, millä mennään läpi, vaan monesti se avain on justiin luottaa silloinkin, kun ei näe, että ratkaisut on edes lähellä. Et kyllä se on tuossa meidän yksi pastori, ennen kuin tähän tultiin, niin sanoi, että mä annan sulle yhden hyvän lauseen, mitä toivo elämässä on. Ja tämä lause kuuluu näin, toivo on kuin auton avaimet, usein hukassa, mutta aina yllättävän lähellä. Ja se hetki, kun sulla on ne avaimet hukassa, niin se tuntuu, että ne ei tule koskaan löytymään. Nyt ne on niin kätkössä, mutta sitten monesti se onkin niin yllättävän lähellä. Kyllä, totta. Niin totta. Ehkä se on justiin toivon kanssa ja sen toivon ja rauhan kanssa, mitä Jumala haluaa meidän elämään antaa. Että se on monesti sen seuraavan kulman takana. Ja monesti Jumala tahalleen piilota itteensä tai niitä avaimia niihin ongelmatilanteisiin, vaan Jumala haluaa, että me luotetaan häneen, koska hänellä on aina se ratkaisu kaikkiin näihin tilanteisiin. Ja hän haluaa tuoda niihin sen ratkaisun, kun me luotetaan häneen. Ja sitten jotenkin toi, että
sitten jos ne avaimet on hukassa, niin me vaan yritetään etsiä niitä joka paikasta ihan kiireessä ja paniikissa, että missä ne nyt on ja missä ne avaimet nyt on ja näin, niin just, että pitäisi vaan löytää semmoinen balanssi ja semmoinen rauha ja niinku, että kyllä ne löytyy sieltä ja asiat niinku menee niin kuin menee ja näin. Niin. Mm. Oliko sulla monesti sun elämäntilanteessa, kun olit nuori, pystytkö sä ajatella näin vai? Joo, no en kyllä aivan. Että se on just niinku pikkuhiljaa mennyt niitä askelia eteenpäin ja just niinku ei, en mä sanoisi, että vieläkään niinku ollaan ihan tietenkään täysin päässyt niinku asioissa eteenpäin, mutta niinku uskon, että todellakin vielä jonain päivänä. Ja, niinku ja se on iso, että sä oot tässä meille kertomassa tästä ja sä oot jo nyt nähnyt, mitä siellä taustalla, ne askeleet taaksepäin on, mitä sä oot saanut käydä ja se on niin ihailtavaa ja se myöskin se rohkeus ja mikä luottamus sulla on Jumala isänä. Ja se on myös monesti sitten viisautta, että jos avaimet hukassa, niin pyytää jonkun kaverin, niin ne voi olla helpompi löytää sitten jonkun toisen kanssa. Että tuota, ja siinähän tämä seurakuntakuvio tulee justiin hyvin. Tai sitten se voi olla, että apua nyt, mitä nyt esimerkiksi me annetaan, niin me voi olla yhdessä etsimässä niitä avaimia. Kyllä. Tuota, vähän porukallakin siinä ja se on apua, että tuota, kumminkin Suomessa on hyvä yhteiskunta ja täällä pitää. Pidetään huolta kaikista ihmisistä, oli meidän elämäntilanne mikä tahansa, niin tuota, kaikista pyritään pitämään huolta, niin aina on apua tarjolla. Jos sä oikein kauan yksin etit niitä avaimia, etkä löydä, niin sitten sekin, että rohkeutta on pyytää myös apua. Kyllä. Ja sitten tietysti ystävät ja lähipiiri, se on tärkeä, mutta sitten ihan jos ei muuten, niin myös on ihan ammattiapua saatavilla. Kyllä. Että se ei ole mikään semmoinen heikkous, heikkouden hetki pyytää apua, vaan se on ihan viisautta ja fiksuutta siinä tilanteessa. No sellaisen mä haluaisin kysyä sitten teiltä, että onko olemassa niin toivotonta tilannetta, mistä ei pääsisi nousemaan? Me ollaan vastailtu tähän, mutta kun mä mietin sitä vaan, että no joku, koska silloin kun sä oot siellä sen vaikean tilanteen keskellä, niin saattaa tuntua tosi toivottomalta, mutta onko semmoista olemassakaan? No mä ainakin onko liian vaikea ajattelen, kysymys? Että ei ole toivotonta tapausta, ei ole. Niin, että kyllä. Että joskus mulla on tullut joku nuori ja poliisit on sanonut, että tämä huonommassa seurassa ei voi enää nuori liikkua. Ja sitten hänkin on... selvinnyt sieltä niin kuin jollain tasolla äidiksi tai isäksi ja silleen kumminkin tämmöisessä nyt, tiedä, mikä sitten on semmoinen hyvä ihmisen mitta, niin. Minä ainakaan olen, mutta, tuota, mutta näin niin kuin nyt ihmisten silmissä semmoinen, että suurin piirtein nyt selvinnyt, niin että jos tämmöisetkin selviää, niin miksei sitten jokainen meistä, että tuota, siinä mielessä, että en mä ainakaan jaksa tätä omaa työtä tehdä, jos ajattelisin, että ei olisi tätä toivon elementtiä siinä, että tuota, joskus on toivottomia tilanteita tuntuu, että tästä ei nyt selvitä, mutta semmoinen perus toivo siellä koko ajan säilyy, että näin mä ainakin uskon. Joo. Jep, ja sitten jotenkin itse ajattelee, että ei Jumala niinku luo toivotonta ihmistä tai toivotonta tapausta, että just että, niinku, että vaikka on niitä tilanteita, just että tuntuu, että nyt elämä pysähtyy tähän ja niinku ei näy valoa ja ei, niinku, ei näe sitä toivoa, niin loppujen lopuksi se on aina siellä jossain, että se pitää vaan löytää just Jumalan kanssa. Niin kuin, että ei Jumalalle sun elämä ole toivoton, vaikka susta niin kuin itsestä niiden tilanteiden ja olosuhteiden kautta siitä tuntuisi, että tämä hetki on toivoton. Joo, mun tulee vaan mieleen mun isä omasta elämästä, josta on kirja kirjoitettu, Kure yksinäinen susi, ja siellä kerrotaan just niitä hetkiä, missä sille esimerkiksi psykologit ja monenaiset ammatti-ihmiset on sanonut, että sä oot ihan toivoton tapaus, tai susta ei poika tuu koskaan mitään. Ja kuinka usein, tai ihan liian usein, tosi moni yksilö, joka on just siellä niin kuin toivottomissa ympyröissä pyörii, niin sanotaan nämä lauseet, mitkä voi olla tuhoksi tosi monelle. Mutta sitten se on ollut niin mahtavaa nähdä, että kun kirja lukee eteenpäin, niin sitten siellä tulee toisenlaisia lauseita, mitä isän sydämeen on puhuttu. Ja yksi niistä oli esimerkiksi sairaanhoitaja, joka sanoi, että älä tuhlaa sun elämää. Niin ne on semmosia, että meidänkin pitää korvat kuulolla ja silmät auki, vaikkakin ollaan semmoisten vaikeiden tilanteen keskellä, koska monesti saattaa olla, että Jumala lähettää niitä ihmisiä, jotka puhuu meidän elämää, sitä toivoa. Ja tällaisena ainakin itse tuolla, kun on saanut tehdä lastensuojelun parissa työtä, niin on halunnut aina olla semmoinen niin kuin toivoääni. Kyllä. Sitten niin kuin nuori, joka on
kädet auki viilellyt siinä itsensä ja kokee, että elämä oli siinä, niin sä voitkin vaan sillä läsnäololla sanoa ihan kaikkea muuta. Niinpä. Ja tämmöisiä tilanteita on monesti ollut, missä nuori on sitten sanonut, että mikä sussa on? Että mikä sussa on? Miksi mä haluan olla sun kanssa, vaikka mä inhoon kaikkia ihmisiä? Miksi mä haluan kertoa sulle mun koko elämän, vaikka mä en nyt todellakaan tule kertoa mun elämää sulle? Niin niissä hetkissä vaan tiedostaa, että tavallaan se avoin sydän, joka haluaa välittää sen toivoa ja semmoisen rakkauden ihmisten elämään, on monesti se avain. Eli myöskin sitten, kun itse käy niitä vaikeita aikoja läpi, niin sitten kun sä näet semmoisen yhden ihmisen tuolla kadulla tai täällä seurakunnassa, ja joka vaan hymyilee ja tuokin sen toisenlaisen viestin, niin se kummasti nostaa ja se kummasti rohkaisee. Ja itse ainakin just kokenut siunauksena sen, että nykyään saa löytää itsensä semmoista tilanteista, että joku ihan yllättäväkin ihminen niin kuin kertoo just jostain vaikeuksista niin kuin just itselle ja sitten, että jopa niin kuin osaakin jotenkin samaistua ja auttaa, niin se on tosi ihana niin kuin huomata, että just, että sekin on vaan koitunut vahvuudeksi tai näin, että saa olla just silleen tukemassa ja niin kuin, just mä uskon, että kans niin kuin noilla asioilla niin kuin Jumala on halunnut opettaa mulle oikeasti sitä, että niin kuin rakastaa vaan joka päivä niin kuin niitä läheisiä ja niin kuin näyttää sen ja niin kuin mä pyrin siihen, niin kuin just, että pystyy just kavereita ja perhettä ja näitä niin rakastamaan niin kuin ihan täysillä joka päivä. Just. Joo. Kyllä se on se avoimuus ja avoin sydän, niin se vie yllättävän pitkälle. Meillä on tässä rupeaa kohta aika loppumaan, ei ihan vielä, mutta otetaan vielä sellaista aihetta. Haluaisitko sä, Jouni, sanoa, sä sanoit mulle tuossa aiemmin, mitä Mika Poutalalla justi oma suoritus, minkä hän suoritti, ja sä sanoit, että siinä oli ihan hyviä ajatuksia, mitä Mika oli sanonut just tähän aiheeseenkin liittyen. Joo. Niin, tuli vaan mieleen, eli kun tätä nauhoitetaan, niin, eilen Mika on neljänneksi olympialaisissa sijoittunut 0,03 sekuntia. Joo. Kumminkin todella vähän hävisi sen mitali, mikä oli hänen ollut unelma. Ja nyt luin vaan lehdestä, että oli Mika haastattelussa sanonut, varmaan oma tahto on ollut, että nyt voitan mitali, olympialaisten mitalia, on sitä tähdännyt, niin mielestäni hieno ajatus näihinkin asioihin liittyen, että ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot, mitä Jeesus, Jeesuksen sanoja. Kyllä. Niin jotenkin näitä niin kuin nyt miettii monen elämää, niin ihmis niin kuin ymmärryksellä, että no miksi, jos jolla on todella haastavia tilanteita, että miksi näin pitää mennä. Ei kaikki pysty noin kypsästi niin kuin Sofia ajattelemaan, että no tämä on mulle parhaaksi. Eikä tarvitkaan pystyä aina, että tilanne on päällä, niin silloin kaikki tunteet on tavallaan niin kuin sallittuja. Mutta sitten kun pääsee tuohon, että ei isä niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot, niin se on mun mielestä aika niin kuin viisas ajatus. Mutta se ei ole, niin kuin, siinä pitää olla aika paljon käsitellyt asioita, että pystyy varmaan noin sanomaan. Mutta niin kuin mun mielestä Sofian sanoissa tuossa äsken kuului ihan samat eri sanoin, mutta samat, että on kumminkin pystynyt. Että varmaan joskus on ollut kipeä tilanne, että ei olisi pystynyt asioista kenellekään ehkä puhumaan, mutta kun asioiden kanssa on niin kuin tavallaan päässyt tasapainoon, niin sitten niistä pystyy puhumaan ja pystyy kääntämään ne sitten näin, että näin. Niin kuin asettaa itselleen semmoisen toisen perspektiivin niihin asioihin. Jep, ja just se, niin kuin, että niissä rankoissa elämäntilanteissa niin just pitää vaan pystyä niin kuin nöyrtyä ja silleen just mennä siihen Jumalaan eteen rikkinäisenä ja olla just, että et en mä tästä yksin niin kuin pääse ylös, että mä tarvin sua, että nyt menee niin kuin sä tahot, eikä niin kuin mä haluun. Niin kuin. Mielestäni se on vaan tosi hyvin sanottu. Mä itse asiassa sen jälkeen, kun Jouni sanoit siitä, Mika Poutalan artikkelista siellä Ilta-Sanomissa, niin kävi itsekin sitä lukaisemassa vähän pätkiä, ja Mika oli sanonut myös näin, että tai siinä tekstissä luki näin, että Poutala haluaa ammentaa pettymyksestäkin voimaa. Kyllä. Mä mietin, että on kyllä aika voimakkaasti ja hienosti sanottu, että siinä on niinku perspektiivi asetettu ihan toisaalle. Että jopa sitä pettymyksestäkin hän haluaa ammentaa voimaa. Ja siinä on ehkä semmoinen salaisuus myös elämään, että kaikkihan me tähdätään kultaa. Että eihän kukaan tähtää silleen, että niinku, mitä surkeampi elämä, sen paremmin. Niinku, että kaikki haluaa onnistua, kaikki haluaa mennä pitkälle. Mutta että me opitaan, se on semmoinen taito oppia myös niinku ammentaa niistä pettymyksestäkin. Se voima ja mitä just Sofia elämästä on tosi voimakkaasti tässä välittynyt tämä viesti, että sä oot halunnut kääntää sen, mikä vihollinenkin halusi sulle huonoksi, niin Jumala tulikin jo ennen peleihin mukaan ja on ollut sulle se isä, mitä
se joudut menettämään. Mm. Niinpä. Et siinä rauha ja toivo on sellaiset niinku isommat ehkä välineet, mitä niiden myrskyjen keskellä ihminen voi pitää käsissänsä. Niin on. Onko teillä jotakin viimeisiä ajatuksia, mitä haluaisitte kuulijoille antaa tähän asiaan liittyen? No ehkä just se, että jos jollain kuulijalla nyt tällä hetkellä varmasti on jollain semmoinen rankka elämäntilanne päällä, niin just se, että ympäröi itsesi niille ihmisillä, joiden seurassa sun on hyvä olla ja joille sä pystyt puhua ja lue Raamattua tai kuuntele vaikka ylistysmusiikkia tai jotain tämmöistä, että käy seurakunnassa, äläkä niinku lopeta sitä, että niinku mene vaikka yksin istumaan sinne ylös, mutta älä oikeasti niinku, älä vie niinku niitä uskoasioita pois sun elämästä, vaan yritä pitää niinku se pää mukana siinä toivossa ja siinä, että kyllä niinku Jumala tämän tilanteen handlaa loppujen lopuksi, että voi olla, että siihen menee aikaa, mutta kyllä tilanteet niin kuin aina järjestyy loppujen lopuksi, ja niin ehkä se. No joo, ei mitään enää uutta varmaan, mutta just tähän autoavaimet hukassa tilanteeseen, kyllä. Niin kyllä mä näen, että kannattaa pyytää apua, jos on tuntee oman tilanteessa toivottomaksi, että kyllä sitä on tarjolla, ja me ainakin täällä meidän Seinäjoella, meidän seurakunnassa, niin tietysti haluaa olla vähän semmoinen toivon majakka täällä Vellamon rinteellä, että että monesti voidaan niin kuin, tietysti voi olla vaikeakin tulla, että jos ei esimerkiksi tunne ketään, mutta mut sitä varten me täällä kokoonnutaan, että me voidaan olla luomassa toivoa. Kyllä. Toivoa ja näin, niin mut se ei, sen se tarvii, että ketään niin kuin itselle, että kaikkea me pystytään tekemään, mutta puolesta me ei pysty elämään tekemään. Että se tarvii se itse siltä ihmiseltä sen, että se ottaa sen ensimmäisen askeleen. Vaikka pyytää sitä apua omaan tilanteeseensa, niin sitten kyllä se niitä tulee. Ihmisiä tulee. Mutta että väkisi ei voi kenellekään sitä toivoa syyttää. Jos on tuntuu omaa toivottomalta, niin itse pitää niin kuin lähteä siihen ratkaisuja. Että kukaan ihminen ei ole. Vaikka mekin ollaan uskovaisia, niin me ei ole yli-ihmisiä, että me täällä niinku nähtäisiin kaikki ihmiset ja ratkaisut kaikkiin elämän ongelmiin. Että meillä on jotain, miten me ajatellaan, että meillä Jumalasta saadaan jotain viisautta, mutta että me kuitenkin ihan tavallisia tallaajia me muiden keskellä. Kyllä. Kiitos teille tosi paljon. Mä uskon, että tässä tuli semmoisia avaimia ja rohkaisun sanoja kaikkien teidän ihania ihmisten, ketkä olette tämän päätynyt kuuntelemaan. Eli kiitos, kun kuuntelit jälleen, ja lisää tulee podcasteja sitten ajallansa. Mutta meiltä täältä kaikilta heippa teille kaikille. Yes. Heippa! Hei hei!